on koskettu jo aikaisemmin. Siis itse asiassa lapsilisää on saatu koko ajan vähemmän käteen. Toimittajamme Rosa Kettumäki selvitti. Perhe ja koti muodostavat sen perustan, jolla koko yhteiskunta lepää. Tämän tosiasian myöskin valtiovalta tunnustaa ja siksi se antaa perheelle ja sen jäsenille kaiken tukensa. Lapsilisiä alettiin maksaa 40-luvun lopulla. Kymmeniä vuosia tuen tasoa nostettiin. Samalla luotiin järjestelmää, jossa lapsiperheitä tuettiin erilaisilla verovähennysoikeuksilla. 90-luvun puolessa välissä tilanne